Valme traktorit 505-905 perustuvat paljolti yhtenäisiin rakenneratkaisuihin ja samoihin komponentteihin. Kyseinen mallisto 50 kW 77 kW muodostaa traktorisarjan keskiluokan. Suunnittelun lähtökohtana ovat olleet pohjoismaiset käyttötarpeet. Erityistä huomiota on kiinnitetty traktorin yhä kasvavaan metsäkäyttöön. Siksi traktorisarjan maasto-ominaisuudet ovat erinomaiset. Moottorin sijoitus etuakselin päälle antaa parhaan painojakauman. Vetävän etuakselin voimansiirto, joka on suojassa välirungon sisässä, sekä tasainen ja suojattu pohja ovat rakenteen etuja vaikeissa työskentelyolosuhteissa. Noudattamalla tarkoin käyttäjän käsikirjan ohjeita saadaan koneesta paras mahdollinen hyöty, säästetään kustannuksia ja pidennetään koneen käyttöikää. Päivää. Terve taas. Terve, terve. Oot vaihtanut konetta suuremmaksi. No, niinpä näyt olevan tehnyt itsekin. Näin tuli tehtyä. Joo, teillä on hyvä tämä käyttäjän käsikirja. Tästä on ollut kyllä apua hirveän moneen kohtaan tässä aikaisemmassakin mallissa. Mites löytyykö tämmönen ohjauspyöräkohta tämmöstä kirjasta? Kyllä, se löytyy ja se on täällä kirjassa merkattuna. Niin, täällähän tämä on. Tämä salpalaite koilaavan alla. Tällä voit tämän ratin kulmaa muuttaa. Joo, siinä on hyvä leputtaa käsiä sittenkin pitemmän työpäivän aikana. Ja sitten lisäksi käännät sen tänne aivan etuasentoon, kun käännät penkkiä ympäri. Tästä vivusta voit laukaista tämän käännön ja istuimen voit kääntää tänne. Joo, se mahtuu kivasti. Esimerkiksi käytät takakuormaa ja venttiinipöytää täältä takaa, niin sulla on siellä säätö valmiin. Sitten jos painon mukaan tarvii säätää, niin täältä löytyy aina 130 kilon asti painorajoitus. Ja sullekin varmasti säätö löytyy. Se on hyvä se. Ja jos tarve tulee säätää selkänojaa eri asentoon, niin täällä on vipustaava. Eri kulmiin. Ja täällä on kyynärnoja, jolla voit sitten reputtaa kättäsi ajoaikaa. Mikäs nuoli tämä on? No sitten kun hän lähdet syksyllä kynnöille, niin voit kallistaa, kun pyörä kulkee vaussa, niin penkki. Ja tästä näin, niin sulla on selkäranka suorassa siellä. Toi on hyvä. Ei tule rasitusta siinäkään. Kyllä. Molempiin suuntiin muuten on säädet. No niin, näinhän se pitää olla. Sitten korkeussuunnassa voit säätää aivan sen ylös laukaistessa, niin saat sen alas. Ja sitten kahteen eri korkeusasentoon sitten aina kuinka kuljettajan koko on. Ja etäisuunnan voit säätää. Täällä on vipu täällä vasemmalla puolella. Tuo onkin tuttu. Tarpeen mukaan. Joo. Tuttu siitä edellisestä koneesta. Sepä olikin monipuolinen istuin näköjään. Tässä on kaikki säätömahdollisuudet huomioitu. Hyvä. Tässä onkin tyylikkään näköinen tämä kojetaulu. Ja varoitusvalojakin näkyy olevan kuin paremmanpuoleisessa henkilöautossa. Esimerkiksi tässä stop-valon merkkivalo niin tarkoittaa sitä, että kun ajon aikana, jos esimerkiksi moottorin jäähdytysnesteen lämpötila pääsee nousemaan tietyn arvonsa ylite ja myöskin öljynpaine siellä on hukassa, niin silloin sitten toppalo palaa. Aha. Ja myöskin vaihteiston öljynpaine ja lämpötila. Ne ovat kaikki kytketty tähän stoppalon yhteyteen. No niin, sillä oli merkitystä. Muista katkaista virta pois sitten, kun koneesta poistuu. Ja nämä muut, kaikki symboliikat täällä, mittari, merkkivalot, vilkut ja nämä, niin on yhdistetty kaikki tänne mittariin. Tästä käyttäjäkirjasta löydät sitten ihan tarkkoja kohteita sitten
yksityispaikat sitten ihan erikseen. Kyllä, 18 eri kohtaa näkyy ole. Näin on, ja lämpöä voit ohjata täältä sitten sulkemalla hanaa pienemmälleen ja isommalleen ja sitten suunnata tänne ylössuuttimille ja sitten tänne sivulle myöskin jalkatilaan. Joo. Puhallin nopeuksia näkyy olevan 3 kappaletta. 3 se riittää varmasti. Ja lisävarusteena on ohjaamoon saatavana ilmastointilaite, jonka katkaisija tulee tähän. Joo. Tuulilasin pyyhkiä voit käyttää tätä yhdistelmäkytkintä kääntämällä. Tällä samalla kytkimellä voit käyttää myös takalasin pyyhintä. Hyvä. Sitten kaikkien järjestelmien releet ja sulakkeet löytyy täältä. Oho. Koelaavan alta tästä paneelista. Täällä on nimikkeellä kaikki sulakkeet ja releet löytyy tästä perästä sitten kukin kohtaansa. Että ne no voi ne aina todella hyvällä kohdalla. Ne on aina siellä valmiina ja helpossa paikassa huoltaa ja uusia jos tarvii. Kyllä, se pitää paikkansa. Tässä mallissa onkin nämä hallintalaitteet ja vivut koottu näyttäväksi kokonaisuudeksi. Joo, tässä on valmetin logiikka näkyville, eli ajetaan vasemmalla ja hallitaan oikealla. Kyllä. Ja käyttövivut on pantu tähän oikeaan järjestykseen ja vaihteet on tässä. 4-nopeuksinen alue ja sitten täällä on nopea alue, hidas ja pakki takana. Ja sitten pikavaihteella voidaan sitten tuplata nämä vaihteet. Joko se on alentava tai ylentävä pikavaihde. Ja ryömintävaihde on myöskin saatavana lisävarusteen. Se on 4. Ja ostolaitteen käyttövipu on tässä. Ja sen voit lukita esimerkiksi kuljetuksen ajaksi tuonne ylös, ei pääse kone tippumaan. Joo, se on hyvä myös. Ja kynnössä niin voit valita sieltä sitten syvyyden aina tuohon toppariin. Just. Käsikaasu oli täällä edessä. Sitäkin tarvitaan. Kyllä, paikalliskäytössä esimerkiksi on tarve. Tässä on käyttövivut ulkopuolista hydrauliikkaa varten. Vakiovarustuksena on 2 kaksitoimista venttiililohkoa. Ja vaihtoventtiillä voit muuttaa toisen yksitoimiseksi ja lisäksi tässä on valmiina käyttövipu 3. venttiililohkolle. Joo, tuo oli hyvä. Joo, sille varalle jos tarvitaan. Kapasiteetti riittää. Joo. Mites tämän lukkopuoli? Entisessä mallissa oli vähän semmoinen hankala läpipainettava malli, mutta tämä taitaa olla jo vähän toista luokkaa. Joo, tässä on sähköventtiinillä hoidettava automaattinen lukko, eli sen voit kytkeä päälle kaikissa tilanteissa ja painamalla vaan peukaloon se vapautuu, sitten vipu ylös, niin lukko on vapaa. Se on helppoa. On kytketty myöskin jarrupolkimiin tänne, että kun lukko on päällä ja painat kaarteessa esimerkiksi kynnöllä, niin väisteessä käännyt takaisin, niin lukko vapautuu aina käänteen. Erittäin hyvä. Ja voiman ulosotolle on 540 tai 1000 kierroksen nopeusalueet. Kytkentä tulee tehdä aina tällä vivulla. Voiman ulosoton vapautuskytkimellä kytket voiman väliaikaisesti pois. Kun painat uudestaan, niin voiman ulosotto on päällä. Turvallisuuden vuoksi älä jätä ulosottava vapautuskytkimen varaa. Ja sitten on nelivedon kytkentä tässä mekaanisesti. Se on mekaanisella sakarakytkimellä sen kautta. Joo. Etuvedon voit kytkeä koneen liikkuessa ilman ajokytkimen käyttöä. Kytkentää ei pidä kuitenkaan tehdä erittäin kovassa vedossa tai takapyörien luistaessa. Entäs ketjut tuolla edessä, lumiketjut? No ketjujen käyttö edessä on sallittu ainoastaan silloin, kun takana on samanaikaisesti ketju. Joo, ainoastaan näin. Vetokoon, kun salpalaite on täällä, eli tämä laukaisulaite. No niin, sinnepä lähti. Joo, käsijarru on täällä sitten ja koelausta löydät merkkivalon sille. Kyllä, kyllä. Mulla on edelliset valmiit lähtenä hyvin käyntiin pakkasilla, niin varmaan lähtee tämäkin. Kyllä lähtee ja näissä on 3-kertainen varmistus ja siellä on se 750 wattin toi motori. Lokilämmittäjä ja sitten on thermostart-laite. Eli siellä on imusarjassa hekkutulppa, joka 25 sekunnin hekkutuksen aikana lämpiä se imusarjassa oleva hekkutulppa ja siihen polttoaineseos yhdistyy ja se edesauttaa käynnistämistä. Kyllä, kyllä. Eli imu ilma lämpiä siellä. Joo.
Ja sitten on syöttöpumpullahan näissä on vakiona tuo ennakko, joka jää aina, kone kun sammutetaan, niin se jää automaattisesti päälle. Joo. Eli sillä varmistetaan myöskin se kylmäkäynnistys. Yksi tärkeä asia muistaa myöskin, siitä varoitetaan myöskin täällä kirjan 24 sivulla. Niin pilotti. Tarttipilotti. Ja tämä on erittäin vaarallista tämä pikakäynnistysneste, jos käytät sitä hehkun kanssa yhtä aikaa, hehkutulpa. Siinä on erittäin suuri vaara räjähtää tuon imusarjassa sitten. Varaakun käyttö käynnistettäessä esimerkiksi on jäänyt valot päälle ja joudut käyttämään apuakkua, niin muista seuraavaan, niin erittäin tärkeä asia, että kytket plussan avan ensin tänne tarttimoottorille ja sen jälkeen sitten runkoon miinuskaapeliin. Joo. Ja päinvastaisessa järjestyksessä irrotat ensin miinuskaapelin ja sitten plussan. Selvä. Tämä on tärkeä muistaa silloin tuo järjestelmä pelaa. Äläkkä missään tapauksessa mene käynnistämään suoraan tältä ruuvimeisellä tarttimoottorilta. Jos sulla on vaihteet päällä, niin se ohittaa tuon tartin suojakatkaisijan kytkimeltä. Joo, siinä on vaara jäädä alle. Joo, näin on. Kun hitsataan traktorissa jotakin taikka työkonetta täällä, niin irrottaa laturilta tämä johto. Ja akun maakaapeli on vielä syytä irrottaa täältä navalta irti. Näiden sähköliittimien suojaamiseksi kosteudelta niin on hyvä käyttää tämmöistä monikäyttööljyä. Joo. Ja niin kuin oven lukoissakin, niin se on erittäin hyvä. Parempia kuin noit tommoset lukkosulat. Kyllä, varmasti. Onko? Muista kytkeä sitten tämä ennen kuin lähdet taas ajamaan. Joo. Nämä oli hyviä tietoja. Joo, ne on syytä aina muistaa silloin kun sähköpuolella toimitaan. Kytkimen vapaa liike on 20-25 milliä. Ja säädön voit suorittaa täältä siipiruuvilta. Ja vapaa liike on 10-15 milliin tässä ruuvilla. Ja lukitus on tässä samassa ruuvi. Joo, se on erittäin kuluttajaystävällinen malli näköi. Salpalaite yhteen kytkettynä polkimet. Vapaa liike tulee olla 30-40 milliä. Ja pidä ne ohjausjarrut lukittuna aina tieajossa turvallisuuden vuoksi. No, mitä sä sitä pumppaa tehdä? Tässä on ainakaan renkaat tyhjänä. Ei, rengas ole tyhjä, mutta säädetään nuo jarrut. Ja jarrujen säädön vuoksi niin pitää nostaa tunkilla toi pyörä ylös. Ja täällä on säätöruuvi. Kierrä tätä ruuvia niin kauan, että tuo raktorin pyörä lakkaa pyörimästä. Näin. No joo, nyt ei pyöri enää. Ja siitä kierros takaisin auki, niin säätö on kohdallaan. Ja täältä käyttäjän kirjan 75 sivulta löytyy ihan yksityiskohtaiset ohjeet. Joo. No, käsijarrua ei tarvitse säätää erikseen, se säätyy samalla tuon jalkajarrun matkassa. Se ei ole mitä erikoista sääntöä. Vai niin? Täällä on tämä ulkopuolisen venttiinin muuttaminen yksitoimiseksi, eli tänne alas kääntäen yksitoiminen ja ylhäällä kaksitoiminen. Helposti. Mites tänne niinku ulkopuolelle, niin paljonko sitä liittää öljyä? No, sieltä saat ottaa 20 litraa ulkopuoliseen käyttöön ja lisäämällä tänne vaihteisto hydrauliikkajärjestelmään 51. Päälle 10 litraa, niin saat 30 ottaa ulkopuoliseen käyttöön. No se riittää. Tarkistus on tää. Hyvä. Ja öljyn täyttö on tässä. Aha, se oli huohotin samassa. Siinä on samassa huohotin korkki. Tässä on öljy, toi paineen mittaus pistetty tuohon hydrauliikkaan. Ja jos kylvykoneen vannasautomatiikasta sinä saat tästä tuota, niin pelaamaan nostolaitteen ja tämän ulkopuolisen järjestelmän yhtä aikaa. Tässä on. Se on hyvä tietää. Joo, se on kylvykone hommissa lähinnä. Tai jossain nestemoottorissa, esimerkiksi nostokoneissa. Myöskin semmoista, kyllä. Niin, ja yksi sama öljy oli täällä. Joo, perässä on todella, niin siellä on yksi sama öljy koko järjestelmässä. Ja lisävarusteena on saatavana
paluöljyä varten tähän liittimeen T-haara ja johda siitä paluöljy tänne hydrauliikan sisään, niin silloin siellä on putki, joka menee tuonne öljytilan alle ja se öljy menee silloin oikeaan paikkaan eikä vaahtoa. Älä missään tapauksessa laita tähän täyttökorkkiin sitä. Ja syytä on välttää myöskin tänne venttiinilohkoille kytkemistä paluuliitintä, paluöljyä, eli paine ulos ja paluu takaisin, vaan johda se tänne vapaaseen paluun. Näillä löytyy säätö sitten vetokoukun nostotangoille. Näissä on oma säätönsä ja se on syytä muistaa sitten se, että ihan yläasennossa, niin ettei jää jatkuvalle pumppaukselle, ettei säädä näitä liian lyhyeksi missään vaiheessa. Eli ei päästä niinku kantamaan. Niin. Se kuumentaa öljyä. Siinä on pumpun vaurio. Kun vetokone, koukun nostotangot on oikein säädettynä, niin laskee aina silloin, kun perävaunu on perässä, niin koukulla kiinni, niin nosto laitetaan alas, että tämä kieli lukkiutuu. Selvä. Vasemmalla puolella nostotangossa myöskin on säätö. Tämä erotetaan tästä vivusta tapilta ja kierretään, jos tarve tulee. Kyllä. Pituutta voidaan muuttaa. Sitten täällä esimerkiksi lingotessa voi tarvita kääntää nämä prikaat pystyasentoon, niin silloin sä saat tämän lingon toimimaan tien pinnan. Joo, se on totta. Se ottaa tasaisesti. Joo, sokkatappi vaan poistetaan tästä ja sitten taas laitetaan sokka paikalleen ja kiinteäksi. Aha. Sivurajoittajissa on sitten säätö näin kyntöön varten, niin pitkä lovi. Se pääsee myötään. Joo. Jos sä kynnät sivurajoittajat kiinteästi lukittuna, niin tuo vetovastustunnustelu, joka tässäkin on vetovarsien kautta, niin se ei pääse toimimaan. No joo, eipä tietenkään. On oltava ehdottomasti vapaa. Kyllä. Vetovarren päässä on säätö työkoneen kytkentää varten. Se on hyvä ja helpottava homma tuo. Lukitus tässä ja rasvanippa, jota on viikoittain syytä rasvata. Se lukitus toimii. Kyllä, kyllä. Ja voiman ulosotto. Voiman ulosotto on tässä. Pidän nämä ulosottoakselien suojat paikoillaan, jos et käytä akseleita voimansiirtoon. Pidän ne mukana aina raktorissa. Väli, turvallisuustouhu tänne on. Ne on tärkeä. Kyllä, kyllä. Säiden leveyttä voit muuttaa levyyn muuttamalla tämän korvan toiselle puolelle aina tarpeen mukaan ja levyä kääntäen. Ja takapäässä on muuten ne samat säädöt sitten ihan vastaava tämä välimatka. Joo. Miten jos pitäisi saada normaalia kapeammalle, onnistuuko se? Joo, näihin saatavana lisävarusteena niin tänne korvan väliin sitten on täytepalat, eli niillä voidaan muuttaa sitten taas erikoisommissa. Näitä on lähinnä riviviljelyissä ja just erikoistehtävissä vaatii. Kyllä. Ja kyntähän on myöskin sellainen homma, jossa joudutaan muuttamaan raideleveyksiä. Muista rajoittaa sitten tämä kääntö. Se vastaa tänne toppariin aina sitten. Ja nämä topparit on molemmin puolin ja myöskin tuolla oikealla puolella. Joo, joo. Että totta. Tämä väli on riittävä iso aina. Jos on etukuorma ja runko ja muuta, niin se on... Joo, ei mahu kääntiä. Joo. Ja ketjut ja tällaiset täytyy aina huomioida tämä väli. Totta on. Takapotkusissahan on sitten täällä polvissa säädöt myöskin näissä. Joo. Akselissa. Periaate sama. Kyllä. Ja tarkemmat ohjeet löydät täältä 84 ja 85 käyttäjäkirjan sivuilta, niin sitten aina tilanteen mukaan. Päivittäisiin huoltokohteisiin kuuluu ainakin tämä jäähdytysnesteen tarkistaminen. Näin on. Älä kaada kylmää nestettä kuumaan moottoriin. Äläkä käytä pelkkää vettä tai laimentamatonta pakkasnestettä jäähdytysnesteen.
Muista käyttää 50% veden ja pakkasnesteen seosta ympäri vuoden. Pakkasneste estää ruosteen muodostumista jäähdytysjärjestelmään. Vaihda jäähdytysneste joka toinen vuosi, näin varmistat järjestelmä pysyy puhtaan. Joo. Entäs tämä öljyn tarkastaminen? Joo, se on päivittäisiä kanssa. Ja muista se CD-luokan öljy, jos joudut öljyä lisäämään, niin se on tämän turbomoottorin takia ehdoton olla se vaatimus. Ja käytä talvella mieluummin 5W20 ja siihen on sellainen vahvuus olemassa. Ja täältä käyttäjäkirjasta löytyy nämä tarkemmat määritteet niistä. Ja syöttöpumppua sun ei tarvitse niin kuin huolehtia, niin kuin sun edellisessä koneessa oli tämä öljynvaihto tuolla syöttöpumpulla, niin tässä on automaattinen voitelu. Siitä ei tarvitse huolehtia. Se on kehittynyt. Joo, se on meillä tänä päivänä kaikissa malleissa. Mikä on turbomoottori öljynvaihtoväli tänä päivänä? Se on 200 tuntia ja suodatin vaihdetaan samanaikaisesti. Mutta tässä tulee nyt ensimmäinen huolto 100 tunnin päästä ilmaishuolto ja siinä vaihdetaan öljy ja suodatin. Ja sen jälkeen 200 tunnin väliin. Asia selvä. Akun nestepinnan tulee olla sentti yli tämän kennon ylärajan ja senhän näkee aika hyvin täältä läpinäkyvästä akusta. Ja kyllä, siitä se erottaa. Ja niin muista pitää nesteenä ainoastaan akkun vesi, eli älä pistä sinne paljasta happoa missään tapauksessa. Joo, eikä vesijohtovesikaan voi. Ei, puhdas akkuvesi. Se on tärkeä. Ja myöskin nuo akun kaapelit, että ne on kunnossa, ettei siellä ole hapettumia. Ja kiinnitys, että se on oikein jalustassaan, ettei se ole täältä. Kyllä, ettei akku ole irti, se on totta. Joo. Tuulilasin pesulaitteen nestesäiliö on tässä. Joo, no, vierekkäin siinä nätisti molemmat. Joo, siinä on täyttä. Ohjaamo ilmansuodatin löytyy täältä kotelon sisästä. Ja se ilman kaikki, mitä tuonne ohjaamoon imetään täältä edestä ja suodatetaan, niin tulee tämän kautta. Se on varmaan tärkeä pitää myös puhtaana. Kyllä se on. Siinä on homepölyvaare olemassa, kun työskennellään kosteissa olosuhteissa, niin se on puhdistettava hyvin ja pidettävä huoli tästä, koska tuonne ohjaamoon tuleva ilma tulee tämän kautta kaikki läpi. Ja pidä vaihte suodatinta kotona ja tällä varmistat. Kai. Tai varalla. Joo, ilman muuta. Niitähän myydään. Moottori ottaa ilmaa tämän syklonin kautta. Irrota kansi näin puhdistusta varten. Tänne se kertyy tänne reunukseen sitten hyllylle tämä poro. Se saa ilmansa täältä siivekkeiden kautta. Se tulee niin kuin imu pyöriä ja se nousee sitten tuohon laatikkoon. Kätevä systeemi. On. Senhän sä näet tuolla koneessa. Joo, sen näkee, sitä voi seurata. Joo. Ja kaikissa valmentimoottoreissahan on ilmanotto sitten täällä, tämä suodatus, niin kaksinkertainen suodatinjärjestelmä, eli päällä puhdistettava suodatin ja sitten tuolla sisässä on sitten varmuussuodatin. Ja täältähän ne ohjeet löytyy. Täällä neuvotaan, taikka kuinka ei saa tehdä ja sitten kuinka ne tulee puhdistaa nämä päällimmäiset filterit. Puhaltamalla sisäistä paineilmalla. Muistaa tuo, ettei liian kovalla painilla, että korkeintaan 5 parin painilla. Ja imurilla sitten imemällä poistua. Noin 4-5 puhdistuksen jälkeen on syytä tarkistaa sitten se asia, että pitää vaihtaa tämä filteri, että missä kunnossa se on. Ja tämän sisemmän suodattimen kohdalla on sellainen tilanne, että sitä ei saa puhdistaa, vaan se pitää vaihtaa noin 1000 tunnin päästä, noin riippuen aina olosuhteista, missä ajetaan. Tätä noita alkuperäisvalmetin suodattimia, niin silloin on varmasti oikean mittaisia ja paperimateriaalia ja muuta. Joo, ehdottomasti. Aina valmentin alkuperä. Se on erittäin tärkeä nimenomaan vielä turbomoottori, että se saa puhdasta ilmaa ja riittävästi, että näin. Ne on silloin koneen keston kannalta tärkeä merkitys. Kyllä. Ja vaikuttaa myöskin polttoaineen kulutukseen. Ne on. Jos on tukkeutuneet suodattimet ja tehohan siinä häviää. No se on varma. Tämä on tärkeä alue.
Ja se on näin helppo huoltaa. Pääsee esimerkiksi kuorma ja kone on, niin pääsee tänne filtteriin. Kyllä, kätevästi. Etupään keinoakselin rasvaukseen kannattaa keventää tämän traktorin keula. Joo. Ei täältä akselin alta, vaan täältä puskurin alta. Joo. Ilmassa on. Silloin rasva menee tuonne keinoakselin oikeaan paikkaan, eli yläpuolelle. Ja käytetään paljon raskaita työkoneita ja etunostolaitteita ja etukuormaajia, niin se on kovalla kuormituksella toi nivel. Varmasti. Takapotkuisissa pätee aivan sama homma. Kuinka usein nämä olkatapit tulee rasvata? Nämä on viikoittaisia rasvauskohteita ja näitä on kaksi nippaa molemmilla puolilla näissä olkanivelissä. Takavetomalleissa on myöskin kaksi puolella. Niin, ohjaussylinteri onkin täällä turvallisella puolella täällä akselin takana. Kyllä on, ja ohjaussylinterin päässä on täällä ulkopuolella rasvanippa. Ja nämä raidetangon päät ovat kestävuodet, näitä ei sun tarvitse rasvata, ja takapotkussa aivan sama. Ja ohjaussylinteri toisessa päässä on täällä rasvanippa myöskin. Ja tässä on sitten se keinuakselin takapään rasvanippa. Myöskin vuodelta. Täällä nelivedon voimansiirtoakselilla on alla kolme nippaa, ja näiden rasvaamisen helpottamiseksi niin tunkkaa toi etupää ilmaan toiselta puolelta ja voit pyörittää silloin pyörästä ja saat tuon nivelakselin nipaan kohdalla. Juu, se on hyvä konsti siinä. Täällä edessä on tää yksi nippa ja takana kaksi nippaa, ja nämähän kuuluu niihin viikoittaisiin huoltokohteisiin. Joo, siellä se on vähän syvempänä, mutta mä näen sinne. Siis kaksi nippaa täällä takana, myöskin tuolle päittäisliuvulta. Löytyykö niitä rasvanippuja sieltäkin? Joo, täällä on kaksi rasvanippaa vetokoukun keinuakselille ja kaksi nippaa tälle vetovastustunnustelun akselille myöskin. Siis kaksi nippaa puolellaan. Nämä on viikoittain syytä rasvata. Sillä taitaa tulla rasvauksella ollakin tärkeä merkitys. Kyllä on, ja se on halvinta huoltoa. Ja täällä perästä löytyy myöskin nostolaitteelta rasvanipat, ja kaltevuussäätimeltä löytyy kaksi nippaa. Tässä nivelpesässä on tämä toinen. Sitten on nostosylintereillä molemmin päin on rasvanipat täällä ylä- ja alapäässä. Ja sitten on työntövarrella kaksi nippaa. Ne on hyvällä hollilla. Ne on siinä hyvällä kohtaa. Ja sitten täällä toisella puolella myöskin tämä nostosylinteri, rasvanipat. Ja kaltevuus, eli tällä nostotangolla vasemmalla puolella myöskin löytyy rasvanippa. Ja sitten on näissä jarruvivustoissa, täällä on rasvanipat molemmin puolin, myöskin tuolla oikealla puolella. Ja sitten, ja huomioon myöskin näissä vetopyörästöissä on täällä pyörän navoilla, niin molemmin puolin rasvanipat. Sinne ei kannata painaa muuta kuin aivan pieni painallus. Ei liikaa. Selvis. Käytä automaattista vetovastussäätöä oikein, ja tähän tarvitaan aurattaessa ja kultivaattoriviljelijä vedettäessä ja yleensä maantiassa kultivilla syöpäin. Asena sen parhaiten esille tuomiseksi, kuinka se toimii, niin asennon säätö syvyyden säätö 4/5 asteikolle ja otan neliveto päältä pois, että tunnustele sen neliveron varassa. Ja tasauspyörästön lukko päälle, niin saat parhaan pidon sitten pyörille. Ja sen jälkeen lähdet siirtämään vetovastussäätöä herkimmälle alueelle taakse. Kun se saavuttaa parhaimman pitonsa, minimaalinen luisto, niin jätä se siihen kohtaan. Ja laskunopeuden säädöllä voit sitä tunnustelun herkkyysaluetta muuttaa. Alalla se nopeutuu ja ylöspäin nostettaessa hidastuu. Se vaikuttaa myöskin vetovastustunnusteluun.
Ja tämän jälkeen sitten kytket nelivedon päälle ja traktoristolukon päältä pois. Ja näin homma hoituu. Pääs harvinaista kyllä, tuo polttoainekin loppumaan. Meinaatko tällä viedä? No mikä ettei? Tää on aivee liuosta, eikä mitään tuota sen lievempää myy. Meno on pessykin sen. Mille? Vedellä oikein pesi. Ei käy. Et sitä saa vedelläkään niin puhtaaksi, että välttyisit syöttöpumppuvaurioilta. Joo. Käytä mieluummin tätä oikeata järjestelmää. Joo. Pannua ja puhdasta asti. Tämä ei kuulu niinku asiaan. No, se tuli kerralla selväksi. Mites talvilaadun kanssa? Onko sulla erikseen tämä? Kyllä mulla on niinku varattu tässä sitä varten, että pannaan niinku syksyllä sitä sen. Joo. Ja muista käyttää talvella sitten sitä talvilaatua ja käytä näitä lisäaineita, esimerkiksi jääestoa tuolla. Se kuivattaa myöskin nuo syöttöpumpun elementit. No ei voi panna sitten tuommoista. Joo, se on pumpulle vahingollista. Asia selvä. Entäs tämä mallin tämä polttoainejärjestelmä ilmaus? Joo, se on hyvin helppo suorittaa, että mä männän kierrät ylös ja sitten täältä suodattimen päältä, polttoainesuodattimen päältä, niin löysää tämän ruuvin. Näin ja sitten kierrät, taikka painat tätä mäntää niin kauan, että sieltä ilma tulee pois. Ja sitten vielä kannattaa varmistaa tästä ylivuotoputkelta, niin löysää tätä ruuvia, niin myöskin ja joo. Pumppaat, että sieltä tulee niin kuin varmasti hyvin, kaikki. Hyvin irti. Joo. Tämä oli helppo homma. Mutta pidän mieluummin täytenä tankki ja tankkaa aina illalla valmiiksi, niin ei pääse sitten tuommoinen kondenssivesi käyisiin talviaikana. Joo. Se on hyvä tapa. Polttoaine suodatinhan tässä on yksi suodatin ja suodattimen vaihtohan tehdään vuosihuollossa ja noin vuosittain. Ja mieluummin vaihtaisi aina syksyllä tämän suodattimen talveen varten, niin se on kaikkein turvallisinta. Joo, toiminta paranee. Niin, ja sitten nuo kosteudet, niin ne on talvella olla vesi pois tätä järjestelmästä ja tankista, niin erittäin tärkeä. Ja tankin allahan on roppu, josta voi tyhjätä tuon tankin, joo, jos jostain syystä pääsee kertymään vettä sinne. Polttoainejärjestelmän vedenerottimen tyhjennyshana on täällä pohjassa. Tästä voit löysätä tällä ruudulla. Tämän vedenerottimen erottamiseksi on hyvä laittaa muovipussi tänne, ehjäpussi, niin se voi tyhjentää tähän tämän järjestelmän sitten tämän ruuvin erottaessa, niin nämä lähtee nämä sisusosat irti ja sieltä sanaa pois. Takka menee tuonne muovipussi. Joo, eikä tuonne kytkimen päälle ja koneen rungon päälle. Joo, siinähän oli idea. Joo, se on hyvin hyvä ja helppo konsti. Mitenkä tärkeä on nivelakselin oikea mitta? Se on aina huomioitava joka raktorissa kuin työkoneessakin erikseen ja siinä tulee olla vähintään tämmöinen 50 milliä tuota vapaa liikettä päittäissuunnassa, koska raktorin ja työkoneiden mittasuhteet vaihtelee näiden vetovarsien ja myöskin täällä työntövarren mittapisteissä, niin nämä poikkeamat vaihtelevat. Ja muista pitää nämä suojukset aina ehjänä ja myöskin nämä ketjut paikallaan. Ja kaiken lisäksi joka kerta huomioit sen, että yhennät joka vaiheessa täältä sisästä myöskin nämä päittäisakselit oikeisiin mittoihin. Käytännössä usein tulee tällaiset tilanteet eteen, kun käytetään etukuormaa ja unohdetaan vastapainot takaan. Ja silloin on ilmeinen vaara vaurioituva etupään voimansiirrolla. Pyöriin takapainot, valupainot tai vastapaino takana. Ja jos ei mitään muuta ole, niin työkone nostovarsiin vastapainoksi. Näin vältetään vaurioita.
Traktorisarjan 505 905 on saatavissa monipuolinen valikoima Valmet lisävarusteita sekä maatalous- että urakoitsija käyttöön. Keskisarjan traktoreihin on saatavana sähköisesti ohjattava autokontrol nostolaite. Tällä laitteella vetovastuksen mittaus tapahtuu sähköisesti suoraan vetovarsien kiinnitystapeista, joten liikkuvia osia ei tarvita. Myös sähkön syöttö on kytketty ilman väliliittimiä suoraan ohjaamosta. Mekaanisen nostolaitteen venttiilistä ja vivusto on korvattu sähköisesti ohjatulla magneettiventtilillä. Tässä venttiilissä on toiminnot sekä nostolle että laskulle. Näitä toimintoja voidaan hallita myös manuaalisesti käsin, vaikka sähköjärjestelmä ei olisikaan käytössä. Lokashuojiin sijoitetulla painonapeilla voidaan hallita nostolaitteen laskua ja nostoa portaattomasti. Tämä helpottaa huomattavasti työkoneen kytkemistä, sillä haluttu liike tapahtuu vain silloin, kun nappia painetaan. Näin nostolaitteen ja työkoneen välinjäämisestä ei ole pelkoa ja nostolaitteen käyttö on entistä turvallisempaa. Autokontrol-laitteen säätöjärjestelmä käynnistetään keinukytkimellä, minkä jälkeen työsyvyys voidaan asettaa säätönupilla. Kun haluttu syvyys on löydetty, voidaan nosto ja laskua hallita keinukytkimellä. Sivupaneelissa olevalla kytkimellä voidaan säätää nostolaitteelle haluttu laskunopeus, joka pysyy kuormituksesta riippumattomana. Maksimikorkeuden rajoitusta voidaan hyödyntää poikkeavissa työkoneissa ja nivelakselikäytöissä. Vetovastussäädön valinnassa sekoitus- ja herkkyyssäädöt hoidetaan samalla kytkimellä. Työkoneen kytkentää helpottavat nostolaitteen nosto- ja laskunapit on lokasuojiin asennettujen lisäksi sijoitettu myös traktorin ohjaamoon. Perävaunun jarruventtili asennetaan lohkosarjan ensimmäiseksi. Venttiliä voidaan siten ohjata jarrujärjestelmän nestepaineella. Näin jarrutus tapahtuu traktorissa ja perävaunussa samanaikaisesti, ja raskaiden perävaunukuormien hallinta on turvallista. Etulokasuojat estävät tehokkaasti ohjaamon ikkunoiden likaantumisen maantieajossa. Ne voit helposti irrottaa metsäajon lähtiessäsi. Myös levikelokasuojat takana ovat tarpeen runsaassa maantieajossa. Ne estävät veden ja kuran roiskumisen ohjaamon kylkiin ja ikkunoihin. Raskaat työkoneet ja perävaunukuormitus vetokoukulla sekä vetovastustunnustelu kynnössä keventävät traktorin etupään. Lisäpainot edessä lisäävät turvallisuutta ja parantavat ajo-ominaisuuksia. Tiheäsilmäinen suojaverkko estää tehokkaasti pölyisissä olosuhteissa jäähdyttimen roskaantumisen. Maatalousvetolaite soveltuu erityisesti hinattavien voimanottokäyttöisten työkoneiden vetämiseen. Se vähentää nivelakselin murtumista esimerkiksi paalaimissa. Radiolla lisäät viihtyvyyttäsi pitkinä työjaksoina. Lisäksi voit seurata säätiedotuksia kesätöiden aikaan. Moottorin imuilman esipuhdistinta käytetään tavallisen syklonin asemesta erityisen pölyisissä olosuhteissa, kuten turve-, kivihiili- ja haketyömailla. Takalasin pyyhin on tarpeen esimerkiksi lingottaessa ja muissa pölyisissä olosuhteissa. Kattotuuletin parantaa raittiin ilman vaihtumista ohjaamossa. Tuulettimen voit kytkeä 3 eri nopeudelle omalla katkaisijallaan. Elektroninen ilmanoton puhdistin estää tehokkaasti pölyn tunkeutumisen ohjaamoon. Homepölyn ja siitepölyjen väheneminen antaa myös allergiaoireista kärsiville paremmat työolosuhteet. Pyörivä kattovilkku on pakollinen turvalaite työskenneltäessä yleisillä teillä ja pihoissa, missä näkyväisyys on rajoitettu. Lisävarusteet voit asennuttaa vaikkapa Valmettisi vuosihuollossa. Vuosihuoltosopimus takaa traktorisi jatkuvan käyttövarmuuden ja säästää huolilta ja turhilta menoilta. Asianmukaisella lisävarusteella voit huomattavasti laajentaa traktorisi käyttöaluetta ja lisätä työtehoa, viihtyvyyttä ja turvallisuutta. Valmet jatkaa määrätietoisesti eteenpäin. Isännän ääntä kuunnellen.